Kiitoksia. Pahoittelen, mun ääni on vähän maassa. Mä oon 38 asteen kuumeessa ja kaiken lisäksi mä oon lyhyt kasvunut, että ei ole helppoa. Ja tykkäsin hirvittävästi tuosta Millan ajatuksesta, että kaikki voisi piirrellä unelmiensa sote-alueita, koska mä oon aina ajatellut, siis mulla on ollut kiinnostus tämmöiseen päivätoimintavirikkeisiin, niin tämmöinen pakollinen sote-alueiden piirtely olisi semmoista, että se on niin huvia ja hyötyä, ja se voitaisiin itse asiassa ottaa pakolliseksi osaksi tämmöisiä Kelan laitoskuntoutus ja muita jaksoja, että jakson alussa jokainen piirtäisi unelmiensa sote-alueen, ja sitten lopussa sit katsottaisiin, miten se on muuttunut. Myös tämmöinen laitoskuntoutus, niin on sitten, musta tuntuu, että mä olin vuonna 2009 jossain seminaarissa, ja silloin todettiin, että tämä sote-uudistuksen valmistelu on kyllä kovaa työtä, ja nyt tässä ollaan vuonna 2016, että mä oon aivan varma, että niin kun sotaveteraanien määrä vähenee, niin meillä tulee semmoinen sote-veteraanien luokka, että me voidaan tulevaisuudessa täyttää laitokset, että ihmiset toipuu tästä niin kun monikymmenvuotisesta prosessista. Siellä on nämä työryhmän jäsenet on kaikki yhdessä jossain ryhmäkeskustelussa ja jakaa vähän muistoja. Ja mä oon täällä oikeastaan enemmän tuossa siviiliossa, mä oon ollut HUSin hallituksessa, sosiaali- ja terveyslautakunnassa tehnyt jonkin verran vammaisten edunvalvontaa sote-asioissa. Mun mielestä oikeastaan Merja sanoi tuossa nopeassa kommenttipuheenvuorossa lähinnä ne asiat, mitä mä sanoin, mitkä on uhkia, mitkä on mahdollisuuksia. Meidän suurin mahdollisuus, mun mielestä jos mietitään ihan puhtaasti vammaisten ihmisten asemaa Suomessa, niin mun mielestä tässä nämä suuremmat mahdollisuudet liittyy itse asiassa sairaanhoitoon kuin niinkään vammaispalveluihin. Vammaispalveluissa, jos ei tapahdu dramaattista huononnusta, niin voimme olla tyytyväisiä liittyen niin kuin eilisiin ja uutisiin ja tämänhetkiseen rahoitustilanteeseen. Itse asiassa pikemminkin tässä hoitoketju sairaanhoidollisissa kysymyksissä, mä luulen, että on paljon enemmän saavutettavaa, kun puhutaan yhtenäisestä yhden luukun periaatteesta, integraatiosta, yhtenäisestä hoitoketjusta, jne. Eli mä olin HUSin hallituksessa, käytiin itse asiassa just tällaista keskustelua, että nyt kun Merja otti tämän esille, että onko tiettyjä niin erityisiä asioita, niin pieniä ryhmiä, niin hankalia asioita, niin kalliita asioita, että niitä kannattaisi keskittää suuremmille alueille. Tähän piti tulla erva-alueet, sitten ei tullutkaan erva-alueita, mutta luin tänä aamuna Uudesta Suomesta, että saattaa sittenkin tulla erva-alueet. Että ei nyt todellakaan mennä vielä mihinkään johtopäätöksiin. Mä en yhtään tiedä, että tämä oikein hyvä malli, joka äsken nähtiin 15-18, voi vielä muuttua, että pari kuukautta sitten se on se viiden rahoitusalueen malli, että se on mahdollista. Puhumattakaan, että nyt ne kolme ylimääräistä aluetta on kuulemma julistettu perustuslain vastaiseksi, että niitäkään ei välttämättä tule. Tämä on niin kuin hyvin niin kuin mä koen edunvalvonnat, kaikki muutkin täällä, että tämä on edunvalvonnan kannalta hirveän hankala tilanne, kun ei yhtään tiedä, niin kuin missä konkreettisessa todellisuudessa sitä edua sitten valvotaan. Että tämä on todella niin kuin hankalaa. Mä puhuin näistä mahdollisuuksista nimenomaan hoitoketjujen suhteen, että yksi sellainen asia, mikä varmasti aika monet on huomannut, on se, että kun on kahdenlaisia vammaisia, niitä ketkä syntyy ja vammaisena ja sitten näitä myöhempiä käännynnäisiä, niin nämä ikään kuin syntymävammaisilla tuntuu olevan aika laajasti sellainen muistikuva, että itse asiassa tuonne 18 ikävuoteen, niin yleensähän hoidolliset asiat on mennyt aika hyvin. Mehän ollaan monet vaikeavammaiset suoraan laitettu lastenklinikalle suoraan tämmöiseen hoitoketjuun, missä on jatkuvat säännölliset kontrollit. Sitten kun ihminen täyttää 18, niin sitten kaikki loppuu. Että tämmöinen kokemus on ainakin itselläni ja aika monella muullakin. Niin tämähän johtuu nimenomaan siitä, että ei ole ollut tämmöistä yhtä valtakunnallista mallia, vaan ne ihmiset pompsahtelee sinne omiin pieniin sairaanhoitopiireihinsä. Ja tämä tekee nimenomaan harvinaisten ryhmien, vaikeiden ryhmien hoidosta hirvittävän vaikeaa. HUSin hallituksessa johtajaylilääkäri Mäkivärvi visioi tällaista meidän kanssa tämmöistä, se nimi perustui, tai tämä radio-ohjelma, tämä Entisten nuorten sävellahja, niin perustettaisiin tämmöinen Entisten nuorten hoitokeskus, missä kaikki ne itsensä vielä nuoreksi ja lapsuuttaan muistelevat, kellä oli joku harvinainen tauti ja haluaisi ikään kuin takaisin lastenklinikalle, niin tehtäisiin siitä mahdollista luomalla Suomen ylivoimaisesti suurimpaan sairaanhoitopiiriin, eli HUS-piiriin tämmöinen. Tämähän on aika lähellä. Tämä on itse se, mitä Etelän sote-alueelle, siinä mallissa, missä oli 5 aluetta, mikä Etelän soteen olisi voinut tulla. Siis sillä olisi valtavat rahat. Se olisi ainoa, jolla olisi tämmöinen taloudellinen kantokyky vastata tämmöisistä. Suuret kokonaisuudet. Ja mä pidän itse asiassa tällä hetkellä jotenkin hirveän hämmentävänä sitä, että työryhmäkokouksissa muualla koko ajan keskustellaan siitä, että nimenomaan tämmöisissä suurissa asioissa, missä erityisosaamista on vähän, missä ihmisiä otetaan niin kuin vaikeat nivelreumat, otetaan tietyt niin kuin
afasian muodot, tämä osteogenes imperi, tämmöisiä, missä ikään kuin potilaita on vähän ja tarpeet on äärimmäisen monimutkaisia. Että näissä pitäisi olla tämmöistä valtakunnallista erikoistumista, koska varmasti iso osa muistaa sen, miten reumasairaala lopetettiin tässä taannoin. Ja siihen oli itse asiassa yksi valtakunnallinen keskus, mihin oli keskitetty. Nyt mennään taas niin kuin päinvastaiseen suuntaan tässä. Mitä sitten taas tulee tähän sote-palvelujen ja terveydenhuollon integraatioon, on mun mielestä aika hankalaa, että tämä etenee, jos katsoo yksittäisten ihmisten näkökulmasta, tämä etenee eri tahdissa, koska Helsinki on jo nyt tekemässä omaa. Mä oon ollut Helsingin sosiaali- ja terveyslautakunnassa 1,5 vuotta, ja Helsinki tekee ikään kuin omaa sosiaali- ja terveyspalvelujen integraatiota, ja kyllä siinä sosiaalipuoli jää jalkoihin niin kuin aina, kun näin tapahtuu, mutta se on ikään kuin juuri vaiheessa, ja itse asiassa juuri kun siinä ollaan pääsemässä eteenpäin, niin tulee tämä valtakunnan, joka sitten myllertää kaiken. Puhumattakaan näistä potilastietojärjestelmistä, niin nyt kun apottiin on tietyt osat jo sitoutunut, ja sitä lähdetään viemään eteenpäin, niin kuin sanoit, jos jossain vaiheessa muut tekee ihan eri ratkaisuja tietojärjestelmien suhteen, se saattaa aloittaa taas tämän prosessin alusta. Eli meillä menee hirveästi tällä hetkellä mun mielestä resursseja siihen, meidän näkökulmasta, että samat ihmiset tekee samoja asioita eri kunnissa eri aikaan, ja sitten niitä tullaan vaiheessa soveltamaan yhteen. Mitä taas tulee näihin uhkiin, me ollaan jotenkin oltu koko ajan sitä mieltä, että mun mielestä henkilökohtainen apu, sit kun unohdetaan sote-uudistus, on siihen mennä vammaislainsäädännön uudistamiseen, rahoitusvastuuseen, koska vammaisuudessa on semmoinen hirveän kiinnostava nyanssi, että kaikki on aina sitä mieltä, että vammaisille pitää olla palveluja, mutta kaikki on aina sitä mieltä, että niiden ei pidä maksaa niitä. Siis Kelassa pidetään kunnallisista palveluista ja kunta pitää sairaanhoitopiirin palveluista. Että vammaispalvelujahan ei vastusta kukaan, mutta niiden maksaminen on niin kuin hirveän ikävää monien tahojen mielestä. Muistan silloin 2007, kun henkilökohtaista apua lobattiin. Ja Kalle Könkkälä sanoi, että miksi te Kuntaliitossa vastustatte vammaisten henkilökohtaista apua näin voimakkaasti. Ja sitten Kuntaliiton toimitusjohtaja sanoi, että emme me sinänsä vastusta näitä henkilökohtaisia avustajia, me vastustamme sitä hintaa, mikä tähän liittyy. Että tämä on tämmöinen. Niin se, missä meillä on tällä hetkellä, just näiden eiliset uutiset valtioneuvoston tilasta, se, missä suurimmat yksittäiset uhat, kun on tämä uhka- ja mahdollisuusanalogia, mitä vammaisfoorumin Merja Heikkonen tuossa käytti, yleensä uhka on se todempi, niin suurin uhka liittyy mun mielestä kuljetuspalveluihin. Jos te olette katsonut, millaista keskustelua, millaisia nyansseja hallituksen noissa liitteissä on, siellä on kaikkien yhteiskunnan tukemien kuljetusmuotojen järkeistäminen. Mun mielestä tämä lause on erittäin pelottava. Kaikkien yhteiskunnan kustantamien tukimuotojen järjestäminen. Ja nyt me puhutaan suurille alueille menevistä rahoitusmuodoista. Tämä on tällä hetkellä kaikkein vaikeaa. Ja tämä liittyy mun mielestä kuntien tavallaan kulukehykseen. Koska Helsingissä me tällä hetkellä joudutaan tekemään hirveästi töitä ihmisten kuljetuspalvelupäätösten turvaamiseksi. Niihin tehdään eniten huononnuksia, niihin tehdään eniten kielteisiä päätöksiä. Niitä meidän pitää jaostoissa erikseen kääntää jatkuvasti edunvalvonnalla. Ja niissä pyritään niin kuin koko ajan luomaan korotettuja omavastuita, lyhennettyjä reittejä, tiukennettuja ehtoja, ylipäänsä tekemään käyttämistä. Tämä liittyy tähän kustannuskehitykseen. Eli siinä, missä meillä kuusikkokunnissa, eli Helsinki, Espoo, Vantaa, olisi koulu Tampere, voi joka vuosi tulee tämmöinen parin puhelinluottelon paksuinen raportti, missä voi seurata kuusikokuntien menokehitystä, niin vammaispalveluissa on muuten pysytty mun mielestä hämmästyttävän stabiilina. Et kun me katsotaan kulukehitystä kunnissa, miten kulut nousee, niin meillä ei muuten että jos joku sanoo, että vammaispalvelukulut on hirveän suuri, ei ne itse asiassa ole. Ne nousee itse asiassa Helsingissä prosenttiyksikössä vähemmän kuin muut kustannukset, koska meillä on muita väestönkasvuun liittyviä kustannuksia paljon enemmän, samoin Espoossa ja Vantaalla. Mutta jostain syystä kuljetuspalvelu, tähän jos on asiantuntijanäkemyksiä täällä, että mistä se johtuu, mutta meillä on kuljetuspalvelukulut ihan hirvittävässä nousussa. Et meillä on siinä ollut 9% ja 11% vuosikasvua siinä rahasummassa, joka kunnilta menee. Ja tämä johtaa nimenomaan budjettiosastolla semmoiseen tulkintavaraan, että nimenomaan kuljetuspalveluista pitää karsia. Ja mä tulkitsen, että johtuu siitä, että valtioneuvoston ulostuloiset, mistä vammaispalveluista nämä säästöt eksaktisti otetaan, että siinä keskitytään nyt nimenomaan kuljetuspalveluihin. Koska edelleenkin henkilökohtaisessa avussa on aina se logiikka, että henkilökohtainen apu on kohtalaisen kustannustehokasta. Kaikenlainen muu apu on, ja asuminen ja laitostaminen vastaava on tosi paljon kalliimpaa. Mutta kuljetuspalveluissa, että mikä on se logiikka, millä pystytään perustelemaan, miksi niiden kustannukset nousee niin paljon. Ja
Toisaalta sitten taas niin kuin poliittisesta näkökulmasta, silloin kun Helsingissä yritetään saada luiskia raitiovaunuihin tai busseihin, niin sitten valitetaan, että taas se maksaa ja vammaiset vie kaiken tilan. Ja sitten kun ei pääse niihin ja käyttää taksia, valitetaan, että vammaiset vie kaikki rahat. Et mä en tiedä, mikä se, niin kuin, mikä se semmoinen kultainen keskitie olisi, että jotenkin niin kuin oma luisko tai jotain vastaavaa. Et nämä on ehkä ne suurimmat uhat liittyy tähän. Ja mä muistan, että olisiko ollut nykyinen vai entinen vammaisfoorumi, joka oli kuullut tämän ehdon, missä se oli tullut, jos joku voi kommentoida tämä ehdotus, että voiko vammaiskyytä jo harkita jonkinnäköisen naapuriapujärjestelmän pohjalta. Ja siinä vaiheessa, kun joku virkamies esittää niin kuin leikillään tämmöisen pohdinnan, ja samaan aikaan tulee, että mä näen, että niin kuin, miten täällä analysoidaan uhkia, mutta kuljetuspalveluihin kohdistuu mun mielestä nyt paljon jotenkin eksistentiaalisempi uhka kuin meidän muihin vammaispalveluihin. Kysely. Mitä vastasit? Se oli liikenne- ja viestintäministeriön tämmöinen kysely, joka ainakin niin kuin järjestölle tuli. Sitä ihan vakavissaan kysyttiin, siis ei leikillään, vaan kysyttiin, että voidaanko ajatella, että kuljetuspalveluja osittain hoidettaisiin niin naapuriavun varassa. Niin kyllä silloin ainakin vammaisjärjestöpuolella, niin kuin mä sanoin, että tukkahan sinä nousi pystyyn ensisijassa, että ei me oikein saatu sanaa suusta, kunnes lopulta saatiin kakastua, että no ei hyvänen aika. Niin. Se aika meni jo. Aivan. Ja ehkä semmoinen vielä loppuun semmoinen yksi nyanssi, mikä mä oon huomannut, mikä liittyy siihen, miten ja mihin sävyyn näistä palveluista keskustellaan, niin yksi valtava kysymys, mikä tulee nyt järjestämislain jälkeen, kun me puhutaan vammaislainsäädännön kokonaisuudistamisesta, on nämä määrittelyt. Eli kunnilla on Suomessa, täällä joku edunvalvoja voi olla samaa tai eri mieltä, mutta tietynlainen rakenteellinen race to the bottom tarkoittaa sitä, että kunnat pyrkii menemään minimin mukaan, pyritään luomaan, että jos luodaan laillinen maksimi, tulee minimiksi, niin me ollaan nyt jo havaittu, että kun sosiaalihuoltolain velvoite matkoihin on löyhä, niin sosiaalihuoltolain mukaisia matkoja ei välttämättä ole enää koskaan ennen. Samaan aikaan meillä tulee uudistus, missä yli 75-vuotiaiden vammaisten kuljetus menisi kokonaan sosiaalihuoltolain vastuulla, mutta siellä ei ole mitään subjektiivista oikeutta matkoille. Eli tullaanko me niin kuin että yksi riski on myös se, että jos me katsotaan, millaisia päätöksiä meille nyt tulee harkinnanvaraisten etuuksien suhteen, jos ne on koko ajan lähtökohtaisesti negatiiviset, kun tämä rahoitusvastuu siirtyy, niin tuleeko silloin uusien järjestämisalueiden välille selviä eroja siinä, millä periaatteella ne myöntää harkinnanvaraisia palveluja, vai pitäisi meidän siinä tietysti luopua harkinnanvaraista palveluista kokonaan siitä koko konseptista ja ajatella vain, että säilytetään, että minkä pitää olla subjektiivisesti, jos sitä muuta ei saa kuitenkaan. Tämä on ehkä se sellainen toinen niin kuin jatko, mikä näyttää tällä hetkellä tosi pahalta, koska tässä se niin kuin kehitys on viimeisen 5 vuoden aikana huonontunut ihan selvästi. Että näitä joutuu jatkuvasti ikään kuin, niin kuin käsityönä kumoamaan näitä yksittäisiä ratkaisuja, koska ne budjettipaineet on niin kovat näissä harkinnanvaraisissa. Tässä on ehkä tämä perus. Olisiko kysymyksiä kellään tähän kohtaan? Kiitoksia, Tuomas. Twitteriin on ainakin tullut kysymyksiä, jossa... Kyllä, viestiseinän äänitorvi. Joo. Täällä taas. Anun esityksen aikana otetaan 3 kysymystä, kaikki aika erilaisia. Aloitetaan numeroista, ne on varmaan tosi helppoja. Eli sote-uudistuksen myötä toteutetaan 3 miljardin euron säästöt. Mikä on vammaispalvelujen osuus tästä potista? Ei ole kyllä mulla sellaista tietoa. Onko kenelläkään tässä? Niin. Olen katsonut viime aikoina, että nythän Vehviläinen ilmoitti, että sitä 1 miljardin säästöäkään ei saatu kasaa, että 500 miljoonaa saatiin kasaa ja nyt se laajennetaan sitä hakua, että mistä se loppu 500 miljoonaa saadaan, että epäilen, että hallituskaan ei vielä tiedä, missä 300 tai 3 miljardia saadaan kasaa. Eli palaamme tähän myöhemmin. Ja sitten, onko valtioita, jotka ovat Suomea edellä vammaispalvelujen järjestämisen osalta, ja mitä he tekevät paremmin? Varmaan Päivi osaisi vastata siihen paremmin, mutta kun mä olen katsonut, mä en tiedä, onko Päivi varmaan tunti sen, te olette tehneet sen selvityksen, mutta musta tuntuu, että on osa-alueita, missä voi olla paremmin, mutta kaikkinensa varmaan on niin kuin
periaatteessa hyvä tämä meidän järjestelmä. Joissakin maissa on joku osa paremmin, mutta sitten taas joku osa huonommin. Et en tiedä, että onko semmoista yleisarvosanaa löydettävissä, Tuomas, tiedätkö? Haluatko? Siis ihan mun subjektiivinen kokemus on se, että Norjan järjestelmä on aika antelios, mutta onko siinä jotain? Niillä on öljyrahat. Niillä on öljyä ja nyt kalarahat vielä. Stina sanoo varmaan tuosta Norjasta nytte. No joo, mä voin lyhyesti kommentoida sen selvityksen perusteella, mitä tosiaan tehtiin THL Saanu Aution kanssa 6 maan osalta. Norjassa pätee se, että siellä mennään esteettömyys edellä, eli pyritään järjestää kaikki yleiset palvelut ja yhteiskunnan muut toiminnat esteettömäksi vuoteen 2020 mennessäkään se oli, vai 2025, eli ihan tässä pitkällä jo ollaan ja tekevät määrätietoisesti sitä työtä. Eli siinä mielessä on niin kuin Tuomas sun kanssa samaa mieltä, että Norja on hyvä esimerkki, mutta sitten taas palvelujen osalta, esimerkiksi henkilökohtaisen avun osalta, niin Ruotsi on selkeä ykkönen, että henkilökohtaisen avun tuntimäärät on radikaalisesti, moninkertaisesti suuremmat kuin Suomessa keskimäärin, eli hetkinen 120 tuntia viikossa keskimäärin palvelun käyttäjille. Tosin sitten se kriteeristö, että ketkä saa sitä henkilökohtaista apua, on hieman tiukempi, että Suomessa on henkilökohtaisen avun käyttäjiä lähes yhtä paljon kuin Ruotsissa, vaikka meillä on puolet vähemmän asukkaita. Niin siis suhteessa enemmän käyttää henkilökohtaista apua Suomessa, mutta meidän keskimääräinen tuntimäärä on, Päivi tietää paremmin, mutta ehkä neljäsosa 30 tuntia noin viikossa, eli neljäsosa siitä, mitä Ruotsissa. Eli tämä on niin kuin se henkilökohtaisen avun määrä on noin Ruotsissa parempi, ja sitten myöskin asumisyksiköt on selkeästi pienemmät. Korkeintaan 5 asukasta on asumisyksiköissä. Sielläkin on kehitystä mennyt isomman suuntaan, että voi olla poikkeustapauksissa 6. Puhutaan, että ehkä sitä korotetaan 8, mutta kaukana tästä, mitä ARA edelleen rahoittaa 15 henkilön asumisyksiköitä, niin ollaan kumminkin Ruotsissa ja Norjassa. Näin. Ja ehkä yksi kysymys vielä, mikä nousi esille. Eli koska saadaan vammaispalveluihin suositukset asiakasmääristä? Onko 200 asiakasta per sosiaalityöntekijä kohtuullista? Kummasta tinkiä, palvelusuunnitelmista vai lakisääteisistä päätöksentekoajoista? Olisi varmaan tuonne ministeriön suuntaan kysymys, että tämä ei ole nimenomaan järjestämislakiasia, mutta Jaana tuolla viittelöi. Joo, kiitos. Tuohon täytyy kyllä vastata, että en tiedä ja melkein voisi sanoa, että ei koskaan, koska ei me, niin kuin, jos te luette hallitusohjelmaa ja näitä viimeisiä, niin ei siellä suosituksia enää kyllä anneta, mutta säädetäänkö niistä enää laistakaan näiden viimeisten ratkaisujen jälkeen, missään laissakaan, niin näin, se on kyllä hyvin epätodennäköistä. Että määräajoista, jos se kysymyksen loppuosa liittyisi, niin kuin oli se vaihtoehto, niin ne oli kyllä aika isolla liipasimella tässä VM-työssä, että saimme kynsin hampain pitää kiinni niistä määräajoista, mitä meillä on lainsäädäntöä viime vuosina tehty, koska niillä kuitenkin niillä on niin kuin ennaltaehkäisevä merkitys sitten hyvin pitkälle siinä ja myöskin ennakoiva merkitys siinä palvelujen järjestämisessä. Että kyllä nämä sillä lailla muuttuneet nämä ajatten sääntelyn ja ohjeistuksen suhteen on kuitenkin. Mut kiitos teille molemmille. Haluan tässä nyt saman sanoa todella hyvistä esityksistä Tuomakselle myös ja toivotan Tuomas sut tervetulleeksi tähän lainvalmistelutyöhön. Sulla on erittäin loistavia ajatuksia ja osaamista, sen kyllä tiedän jo ennestäänkin. Kiitos. Löytyisikö vielä kysymyksiä? Ihan sinne taakse ei kauhean hyvin nähdä, mutta huikatkaa, jos sieltä joku käsi nousee. Mä taidan käyttää puheenjohtajan aikavaltaa hyväkseni ja kysyä myös yhden kysymyksen, kun Tuomas toit esille, että meillä saattaa olla myöhemmin sote-veteraaneja, niin mikä on teidän näkökulma siihen, että miten vaikka 30-40 vuoden päästä, niin mikä olisi se sellainen edistyksellinen tapa asua tai liikkua, tai minkälainen visio teillä on tästä, mitenkä kun vuosia kuluu eteenpäin, niin
miten parhaiten palvelut toteutuu? No jos mä oon yksi sote-veteraani siellä, niin mä haluaisin tietysti asua semmoisessa paikassa, jos mä voisin olla mahdollisimman pitkää kotona. Semmoisissa oloissa, että mä pärjään siellä ihan loppuun asti. Varmaan aika monen toive. No mä luulen, palvelujen kannalta siis näppituntuma on se, että siis mitä suuremmilla ja paremmin resurssoidulla vauraammilla alueilla, vaikka niitä olisikin vähemmän, niin todennäköisesti edunvalvonnan kannalta se on helpompaa. Ja sitten muutenhan esteettömyyskehitys, ellei siinä hävitä ihan hirveästi, niin kuin tällä hetkellä tuntuu tapahtumaan ainakin julkisessa keskustelussa, niin ympäristöjen lähtökohtaisesti on jo parempi, jolloin ihmiset asuu niin kuin palveluista riippumatta pidempään kotonaan. Kyllä. Sä Tuomas twiittasit äsken, että kun palvelut katoavat pikkuhiljaa, niin nämäkin päivät muuttuvat kevyemmiksi. Että se oli hyvä kommentti. Ohjelma on kevyempää jatkossa. Joo. Okei, onko vielä jotain mielessä vai kiitetäänkö tällä erää teitä? Annetaan aplodit vielä molemmille ja kiitoksia kovasti.